Globaalit rankingit ovat tulleet kaikkien suomalaisten tietoisuuteen Suomen ranking-menestyksen myötä. Suomalaiset tuntevat koulujen hyvät PISA-tulokset, arviot Suomen alhaisesta korruptiosta ja yhteiskunnallisesta vakaudesta sekä sen, että Suomi on useampana vuonna rankattu maailman onnellisimmaksi maaksi. Vaikka nämä mittarit sinällään määrittelevät suomalaisia, ne eivät ole täysin neutraaleja ja ongelmattomia, ja ne myös ohjaavat kansallista politiikkaa. Minun globaaleja hallintaideoita, instituutioita ja policy-instrumentteja koskeva tutkimukseni keskittyy muun muassa tarkastelemaan, miten rankingit vaikuttavat kansalliseen politiikkaan. Ne mekanismit, joiden kautta globaalit rankingit ohjaavat kansallista päätöksentekoa, ovat usein hienovaraisia ja jäävät helposti huomaamatta, kuten myös näiden mittareiden poliittinen luonne. Globaalit maavertailut ja rankingit ovat yleistyneet nopeasti, etenkin viimeisten 2 vuosikymmenen aikana. Vaikka Transparency International ja maailman talousfoorumilla ei ole muodollista valtaa suhteessa itsenäisiin valtioihin, niiden mittarit ovat vaikuttaneet merkittävästi korruption vastaisen työn ja kilpailukyvyn edistämiseen globaalisti. Ja vaikka niin sanottu Shanghai-yliopistoranking luotiin alkujaan arvioimaan kiinalaisen korkeakoulujärjestelmän tilaa, on se vaikuttanut keskeisesti esimerkiksi eurooppalaiseen korkeakoulupolitiikkaan ja toiminut innoittajana korkeakoulujärjestelmien uudistuksessa useissa maissa, mukaan lukien Suomessa. Miten ymmärtää tätä ilmiötä ja mihin laajempaan kontekstiin tämä liittyy? Valtio-opillinen institutionaalinen organisaatiotutkimus auttaa luontevasti hakemaan vastauksia tähän. Sen avulla voidaan hahmottaa institutionaalisia kehityskulkuja kansallisesti, mutta myös tutkia niiden muutosta osana laajempaa globaalia kontekstia, jossa erilaisten vertailujen kautta kansalliset institutionaaliset ratkaisut tulevat läpivalaistuksi ja usein myös saavat vaikutteita muualta. Keskeistä tässä on globaalin hallintaideoiden kommunikaatio niin kansainvälisesti kuin kansallisesti. Esimerkiksi Suomessa menestys kansainvälisessä mittauksessa on tullut osaksi suomalaisten kansallista identiteettiä. Kylmän sodan aikaa Suomi katsottiin erilaiseksi portiksi idän ja lännen välillä. Suomen EU-jäsenyyden ja myöhemmän ranking-menestyksen myötä suomalaisten itseymmärrys on muuttunut. Ja suomalaiset ymmärtävät itsensä yhä useammin globaalisti menestyväksi pohjoismaiseksi kansaksi. Tämä mittareiden avulla konstruoitu pohjoismainen identiteetti ilmenee esimerkiksi puheessa pohjoismaisesta avoimuudesta, jonka usein katsotaan kuvaavan suomalaista yhteiskuntaa ja sen eri hyveitä. Poikkeuksellista hallinnon avoimuutta, korkeaa luottamusta viranomaisia kohtaan, yhteiskunnallista vakautta, lehdistövapautta, alhaista korruptiota, kilpailukykyä ja tehokkuutta. Tätä kaikkea myös arvioidaan ja verrataan globaalisti. Tässä näkökulmassa pohjoismaisesta avoimuudesta korostuu yhtäältä hallinnon avoimuuden ja julkisuusperiaatteen pitkä institutionaalinen historia Pohjoismaissa, mutta toisaalta ajatus tämän tradition kyvystä synnyttää jotain kilpailuetua Suomelle. Tässä voidaan nähdä piirteitä ilmiöistä, joista historioitsija Erik Hobsbawm on puhunut keksittynä tradition. Pyrkiessämme vastaamaan tulevaisuuden haasteisiin, me usein katsomme menneisyyteen ja pyrimme löytämään sieltä institutionaalisia käytänteitä, jotka auttavat meitä varautumaan tulevaan. Tässä kiinnostavaa onkin yhtäältä tarkastella niitä institutionaalisia traditioita, joita maavertailut korostavat, ja tutkia niiden historiallista kehitystä. Ja toisaalta miettiä, miksi nämä instituutiot korostuvat tässä ajassa ja kenen toimesta. Ajatus keksityistä traditioista ei sinällään tarkoita, etteikö näitä institutionaalisia traditioita olisi olemassa, mutta se alleviivaa sitä, että me tulemme niistä tietoisiksi. Tämä tietoisuus hyvistä suomalaisista ja pohjoismaisista instituutioista liittyy keskeisesti maavertailuihin ja rankingeihin, joissa Suomi ja muut Pohjoismaat pärjäävät hyvin. Samaan aikaan hieman paradoksaalisesti usein myös ne institutionaaliset piirteet, joiden avulla Suomi menestyy, ovat aktiivisen kehittämisen kohteena ja osin muuttuvat vauhdilla. Tämä refleksiivisyys mittaustulosten suhteen onkin yksi keskeinen mekanismi, joiden kautta rankingit ohjaavat kansallisia institutionaalisia valintoja ja kehittämispyrkimyksiä. Maavertailut synnyttävät tietynlaisen globaalin normin, johon koetaan tarvetta mukautua. Tämä korostuu myös numeroiden näennäisen epäpoliittisuuden myötä. Eli meillä on tapana ajatella tilastotietoa neutraalina ja arvovapaana. Tosiasiassa näiden rankingien taustalla on erinäisiä arvovalintoja. Esimerkiksi hallinnon avoimuutta käsittelevässä tutkimuksessa havaitsi, että samaan aikaan kun suomalaiset ovat tulleet tietoisiksi poikkeuksellisesta avoimuuden traditiostaan, niin tämä traditio Suomessa on myös muuttunut. Hallinnon avoimuus liittyy yhä enemmän tehokkuuteen ja kilpailukykyyn ja näiden edistämiseen, eikä yksinomaan demokratiaan ja vallan kontrolliin, johon se perinteisemmin on liitetty. Tässä taustalla onkin nähtävissä globaalia hallintoideoiden siirtymät, jossa me käsitteellisesti matkaamme julkisuudesta ja avoimuudesta kohti läpinäkyvyyttä, transparenssia. Miten tehdä tätä hallintoideoiden ja niitä välittävien mittareiden poliittisuutta näkyväksi? Ratkaisuksi tässä nousee mittareiden kriittinen analyysi sekä niiden vaikutusten arviointi, joiden kautta saadaan esille globaalin hallintan piiloisia valtamekanismeja ja ideologisia valintoja. Painottavatko hyvän hallinnon mittarit tehokkuutta vai demokratiaa? Miksi yliopistorankingit eivät huo millään lailla akateemista vapautta? Entä miksi yliopistorankingit vertailevat yksittäisiä instituutioita, eivätkä kansallisia korkeakoulujärjestelmiä?
Sen sijaan, että arvioidaan näitä globaaleja rankingeja yksittäisenä itsenäisenä mittareina, jotka vain ilmenevät samassa ajassa, niin olisi hyvä hahmottaa niitä erilaisena toiminnallisella kenttänä, jossa on omanlaisia tiedon tuottamisen konventioita ja dynamiikkaa. Tämä mahdollistaa kokonaiskuvan muodostumisen ja ymmärryksen siitä, mitkä näkökulmat ja ideologiset taustaolotukset korostuvat rankingeissa ja mitkä jäävät pois. Eräs kiinnostava piirre rankingin globaalin kentän kehityksissä on uusien indikaattorien luominen edellisten pohjalta, jolloin ne suoraan lainavat dataa, menetelmiä ja käsitteitä jo olemassa olevista mittareista. Tämä luonnollisesti myös yhdenmukaistaa saatuja tuloksia. Huomionarvoista on myös se tapa, jolla me tulkitsemme mittaustuloksia. Useat ajankohtaiset poliisiongelmat ja niiden muotoilu liittyvät juuri mittareiden luentaan. Esimerkiksi ensimmäinen globaali yliopistoranking, eli niin sanottu Shanghai-ranking, julkaistiin vuonna 2003. Tällä on suuri ohjaava vaikutus korkeakoulupolitiikkaan ympäri maailmaa. Eurooppalaisen korkeakoulujärjestelmän on tämän pohjalta nähty olevan jäljessä Yhdysvaltoja, ennen kaikkea 100 parhaan yliopistojoukkoon rankatuiden korkeakoulujen määrässä. Tämä ongelma-asettelu perustuu hyvin kapeaan luentaan yliopistorankingista, keskittyen eri maanosista tulevien oppilaitosten määrän 100 parhaan yliopistojoukossa. Mutta mitä enemmän yliopistoja otetaan mukaan vertailuun, sitä paremmin eurooppalainen järjestelmä pärjää. Esimerkiksi vuonna 2019 Times Higher Education rankingissa eurooppalaisia yliopistoja on selkeästi eniten 200 parhaan yliopiston joukossa. Ja 1000 parhaan yliopiston joukossa eurooppalaisia yliopistoja on jo yli 2 kertaa enemmän kuin pohjoisamerikkalaisia. Tästä huolimatta pohjoisamerikkalainen yliopistomalli on nähty esukuvana useissa eurooppalaisissa korkeakoulu-uudistuksissa. Edelleen on hyvä tiedostaa globaalien maavertailun rajallinen kyky käsitteellistää ja mitata ilmiöitä tavalla, joka kohdentuisi yhdenmukaisesti erilaisiin hallinnollisiin ja kulttuurisiin konteksteihin. Esimerkiksi Transparency Internationalin korruptiomittaukset ovat perinteisesti korostaneet korruption taloudellista ulottuvuutta, jolloin korruptio nähdään transaktiokustannuksena. Suomessa tämän tyyppinen korruptio on tutkimusten valossa sinällään vähäistä. Rahalahjusten sijaan mahdollisen korruption on katsottu ilmenevän Suomessa pikemminkin eräänlaisen palvelusten vaihtoon. Tämä ei välttämättä aina näy Transparency Internationalin tapaisessa mittauksessa. Suomalaista korruptiota on itse asiassa tutkittu verraten vähän, mutta samaan aikaan meillä on globaalien rankingien valossa vahva itseymmärrys, että sitä ei juuri ole. Tietyllä tavalla menestys maavertailujen valossa saattaakin synnyttää tutkimuksellisia varjokohtia tai ainakin pitkälle vietyjä oletuksia hallinnollisesta todellisuudesta. Jos mietitään, mihin tämä tutkimusala on menossa, niin on todettava, että globaalit rankingit ovat tulleet jäädäkseen ja niitä tulee koko ajan lisää. Olennaista onkin niiden kriittinen lukutaito. Kuka mittaa, mitä, miten ja miksi. Edelleen kiinnostavaa tässä tutkimuskohteessa ovat ne mekanismit, joiden kautta globaalit hallintaehdot vaikuttavat kansallisesti. Miten erilaiset käsitteet, kategoriat ja mittarit ohjaavat kansallista päätöksentekoa ja tulevat kytketyksi osaksi politiikkaa. On myös syytä huomioida, että näiden globaalien mittareiden taustalla vaikuttavat hallintaehdot voivat tuottaa osin hyvinkin erilaisia vaikutuksia eri maissa, liittyen kansallisiin institutionaalisiin rakenteisiin, arvoihin ja historiaan sekä hallinnon murroksiin ja kriiseihin. Juuri tähän liittyy myös se tarina pohjoismaista avoimuudesta, jota me suomalaiset itsestämme kerromme. Yleinen valtio-oppi tieteenalana tarjoaa erinomaisen viitekehyksen tämänkaltaiselle tutkimukselle, jossa yhdistyvät hallinnon ja organisaatiotutkimuksen, politiikan tutkimuksen sekä myös maailmanpolitiikan teemat. Monessa mielessä tällainen tutkimus operoikin näiden kaikkien leikkauspisteessä. Tämä laaja-alainen tieteenala-identiteetti onkin yksi niistä asioista, joita minä haluan yleisen valtio-opin professorina edistää.